Tervetuloa urheilun legendasankarit-ohjelman pariin. Tänään löysimmekin kadulta vanhan alamäkijuoksijan Simo Moukarin. Lähdetään katsomaan, mitä Simolle kuuluu. Hei Simo! Nopee kyssäri! Saanko haastattelu? Ei kommentteja. Ei kommentteja. Älä nyt viittis. Ei kommentteja. Pääsit legendasankariohjelmaan. Anna olla. No comment. No comment. Niin, sähän olet moninkertainen maailmanmestari ja alamäkijuoksun niin sanottu legenda ja sankari. Anna mun kusettaa mun koiraa rauhassa. Niin. On sä... mun koiran kanssa ulkona. Anna olla. Loukkaannuit pahasti viime arvokisoissa. Mitä siinä tapahtui? Ei kommentteja. Edellisissä arvokisoissa niin loukkaannut pahasti ja sun ura jäi siihen. Sä olet kuitenkin hyvin ansioitunut urheilija. Anna olla. Mitä tapahtui? Mikä on fyysinen kondis? En mä halua puhua. Anna olla. Nyt on ihan pakko kysyä, että miksi sulla on pyyhe ihnan päässä? Anna olla! Jos nyt ihan pari kysymystä vaan. Niin sä loukkaannut pahasti alamäkijuoksukisoissa. Mitä siitä tapahtui? Miten sä voit nyt fyysisesti? Mä loukkaannuin. Kun se vastustaja sanoi mua rumaks. Rumaks. Se sanoi mua rumaks. Auttakaa mua! Reska, mistä näitä löytyy näitä sekopäitä? Ihan oikeesti. Ensin Leslie ja nyt tämmönen saatanan Simo Keihäs. Joo. Olisikohan pitkämään Tero jossain?